Morjesta kaikille. Ja tosiaan, nyt olisi sitten viimein aika palata tähän perinteiseen järjestykseen, mitä tulee näiden mun suosikkivideoiden kanssa. Nimittäin on aika sanoa vain ja ainoastaan 5 parasta elokuvaa ja vain 1 kuukaudelta. Eli nyt on vuorossa sitten huhtikuun suosikit. Sevmek Zamani, eli Metin Erksan ohjaama elokuva vuodelta 1965. Elokuva kertoo köyhästä taidemaalarista, joka rakastuu valokuvaan naisesta hänen työskennellessään erään prinssin hulppeassa huvilassa Istanbulissa. Mutta sitten tämä valokuvan nainen ilmestyykin paikalle oikeasti lihallisessa muodossa elävänä ihmisenä. Tämä elokuva käsitteleekin tätä taidemaalarin sisäistä konfliktia siinä, että kun hän on luonut tietynlaisen mielikuvan tästä naisesta tämän valokuvan pohjalta, jota hän on tuijotellut päiväkausia aina tuolla huvilassa, ja nyt sitten hän näkee hänet oikeana, ja sitten miten se tietynlainen illuusio ja mielikuva ei välttämättä vastaakaan sitten todellisuutta. Ja tällä valokuvan naisella alkaa tulla mieltymys tähän mieheen, mutta tällä miehellä ei sen sijaan tule tähän naiseen, vaan ainoastaan häntä esittävän valokuvaan, johon hän on niin kovasti kiintynyt. Ja tämähän on nimenomaan kutkuttava teos tällaisesta romanssin illuusionomaisesta taiasta ja siitä, millaisia mielikuvia voi luoda valokuvan pohjalta ja sitten mitä tapahtuu, kun todellisuus tuleekin vastaan asian suhteen ja näin. Vaikka sinänsä tässä elokuvassa mun mielestä myös kuvataan, että tämä valokuva ei loppujen lopuksi ihan hirveästi eroa edes siitä, millainen tämä nainen on oikeasti todellisessa maailmassa. Mutta kun tämä mies on jo luonut sen tietyn näkemyksensä, niin hän ei pysty päästämään siitä irti, sillä hän rakastui ensimmäisenä nimenomaan tuohon valokuvaan, ei siihen ihmiseen. Ja tämän lisäksi tämä myös yhteiskunnallinen tarina nimenomaan käsittelee näitä yhteiskuntaluokkia, mistä eri tämä mies on toisesta ja nainen toisesta ja siitä, miten hän työskentelee nimenomaan näiden tämmöisten yläluokkaisten huviloissa tällaisena itse köyhänä taidemaalarina. Ja sitten sekin luo tiettyä NS-ristiriitaa myös siihen, miksi hän ehkä kykenee voimansa rakastua vain tähän valokuvaan eikä siihen todelliseen ihmiseen. Tämä on älyttömän kauniisti kuvattu elokuva. Tässä on todella hienoa varjon ja valon käyttöä ja fantastisia sommitteluja toisensa perään ja sellaisia hitaita viipyileviä kuvia, miten ne kuljettaa tuota tarinaa ja rakentaa tällaisia ikään kuin muureja näiden hahmojen välille, eriyttää ne toisistaan, mutta sitten taas kuvallisella ratkaisulla onnistuu silleen hienovaraisesti yhdistämään niitä. Ja se just, miten tällä kameralla mennään lähemmäs tai kauemmas ja sillä ikään kuin vahvistetaan näitä tuntemuksia, niin se on todella, todella toimivaa. Ja tämä on ihan syystä näitä turkkilaisen elokuvan merkkiteoksia. Ollessaan tällainen kiva, pieni, viipyilevä, mutta myös vähän ankea, katkeransuloinen romanssi. Mississippi Burning, eli Alan Parkerin ohjaama elokuva vuodelta 1988. Elokuva sijoittuu vuoteen 1964 ja kertoo 2 FBI-agentista, jotka saapuvat mississippiläiseen pikkukaupunkiin selvittämään 3 nuoren kansalaisaktivistin murhaa, joka tapahtui kaupungin liepeillä. Tietenkin paikalliset ajattelevat, että he ovat vain kadonneet ja yrittävät lakaista tapauksen maton alle omassa ahdasmielisyydessään, mutta sitten nämä yrittävätkin just selvittää, että mistä tässä on todellisuudessa kyse ja miten syvälle kaupungin syövereihin tämä katoamistapaus näiden nuorten osalta sitten oikein kytkeytyvät. He eivät tästä kansalaisaktivismista, mustien oikeuksien ajamisesta tai rauhanomaisen tilan tavoittelusta oikein pidä, vaikka nämä paikalliset tässä väittävätkin vain haluavansa säilyttää ikään kuin tietynlaisen pysyvän rauhan tilan sellaisenaan, johon tällaiseen pohjoisen eliitin kansalaisvapauksia syynäävä mielenmaisema ei ole tervetullutta. Ja sitten tässä tosiaan kuvataan näiden 2 FBI-agentin pyörimistä tuolla kaupungissa, sitä kun he yrittävät selvittää tätä tapausta ja sen lukuisia kytköksiä. Ja agentteja he esittävät tässä Gene Hackman ja Willem Dafoe, jotka molemmat ovat aivan loistavia, kuten aina. Tässä elokuvassa näyttelijäkaarti on niin todella, todella vahva muutenkin. Tässä on lisäksi Frances McDormandia, Early Ermiä ja Brad Dourifia, jota oli mun mielestä oikein mielenkiintoista nähdä tällaisessa huomattavasti vähäileisemmässä roolissa. Ja tämän elokuvan tematiikan aihepiiri ollessa muutenkin erittäin kiehtova, niin nämä näyttelijät nostaa tämän elokuvan vielä uudelle tasolle, sillä
sillä nimenomaan ne mun mielestä kannattelee tätä elokuvaa ja tekee tästä entistä vahvemman. Ja mun mielestä tämä elokuva avaa hienosti näitä mississippiläisen elämäntavan mielenmaisemia ja sitä niiden suhtautumista pohjoiseen, ehkä just sellaisessa tietynlaisessa kuplassa ja välinpitämättömyydessään just siihen, että kunhan heillä on asiat hyvin, niin kaikki on ok. Ja sitten tässä kuvataan myös tätä uudelleen herätettyä Ku Klux Klania ja sitä, miten sen jäsenet yrittävät moralisoida ulkopuolisille sen toiminnan, sen oikeutuksen, vaikka he keskenään puhuvatkin ihan toista. Tällä tavalla tässä mun mielestä hienosti rautetaan ja avataan näitä tämän konfliktin eri osapuolia tämän, ja nimenomaan tämän syvän vihan, mikä tuolla kumpuaa, ja sen ihmissyyttä halventavan mielenmaiseman, elämäntavan, ajattelumallin. Vaan tässä elokuvassa asettuukin napit vastakkain sitten nämä paikalliset poliisit, jotka enemmän tai vähemmän sympatiseeraavat tätä valkoisen ylivallan liikehdintää ja sitten nämä pohjoisesta tulleet FBI-agentit. Tässähän nimenomaan näitä FBI-agentteja aletaan paikallisten toimesta jopa niin kuin syyttämään siitä, että miksi mustia nyt kohdellaan huonosti, koska he tulivat sekoittamaan pakkaa sellaisessa ikään kuin tietynlaisesta heidän luonnon tilastaan, jossa he olivat. Tämä on nimenomaan ajaton, hillitty, mutta erittäin viihdyttävä teos, mutta silti hieno kuvaamaan nimenomaan tuossa amerikkalaisen elämäntavan näkökulmasta, nimenomaan tuota vihan käsitettä. Le Maîtrise, eli Jean-Luc Godardin ohjaama elokuva vuodelta 1963. Elokuva kertoo taideelokuvabisneksestä, siinä työskentelevästä elokuvatuottajasta, joka on vähän turhautunut nykyisen ohjaajan aikaansaannokseen tämän Odysseia-adaptaation kanssa. Ja jotta tämä Odysseia-teos ei vajoisi epäonnistumiseen, niin hän palkkaa käsikirjoittajan elävöittämään tätä nykyistä tekstiä. Mutta tällä käsikirjoittajalla on valtavia parisuhdeongelmia, vaikeuksia ja ristiriitoja oman vaimonsa kanssa. Ja heti alkuun sanottava, että tätä elokuvaohjaajaa näyttelevä Fritz Lang, hän esittää itseään tässä. Ja tämä oli mulle todella iso yllätys, ennen kuin mä aloin katsomaan elokuvaa. Mä en tiennyt tästä mitään ja se oli tosi kiva nähdä. Ja muutenkin mun mielestä tässä näiden näyttelijöiden välinen kemia toimii keskenään todella, todella voimakkaasti ja hienosti. Vaikka nämä hahmot on Godardin elokuville tyypillisesti erittäin raivostuttavia monella tavalla. Tämä elokuvahan keskittyy todella paljon tuohon elokuvamaailmaan, tuohon taidepiireihin, tuommoiseen niin kuin tietynlaiseen eksentriseen ja sellaiseen oman käpertymisensä perustuvaan taideelokuvamaailmaan ja taidepiireihin. Mutta sitten tässä on todella voimakkaasti keskiössä tämän kirjoittajan ja hänen vaimonsa välinen parisuhde, kun se alkaa rakoilemaan ja saamaan erilaisia uusia sävyjä. Ja tässähän sitten elokuvan pääroolissa loistaa Brigitte Bardot tässä tämän kirjoittajan vaimona, joka kyllä tuo tähän elokuvaan sen oman intiimin seksuaalisen, mutta hyvin herkän ja sillä tavalla rosoisen sävynsä tässä omassa Ranskattaren elämäntyylissään ja maisemassaan. Le Maîtrisehän on ehkä Godardin tavallisin elokuva, siinä mielessä, että siinä ei ole samalla tavalla niin paljon sellaista kikkailua tai poliittista, yhteiskunnallista piikittelyä tai hänen näkemyksiään sosialismista tai muuten sillä tavalla hänen kaikista omituisimpia tai röyhkeimpiä perversioitaan, vaan tämä on itse asiassa hyvin tavallinen ranskalainen elokuva, mutta nimenomaan Godard saa loihdittua tästä todella kauniin, satumaisen tuntuisen ja erittäin intiimin viipyilevän, mutta silti hersyvän, kutkuttavan ja hauskan tarinan. Tästä elokuvastahan on sanottu jopa niin, että tämä on siinä mielessä niin epätyypillinen Godard-elokuva siinä omassa politiikan käsittelemättömyydessään, että jopa kaikkein maireenkin porvari voi katsoa tämän hymyssä suin ja nauttia tästä ja Brigitte Bardotista ja muutenkin tästä elokuvasta. Tämän elokuvan nämä maisemistot, nämä lokaatiot, mitä tähän on valittu, ne tukee tosi hienosti tämä kaikki merellinen, vuoristoinen maisema. Tämä on niin kuvan kaunis elokuva ja sitten myös miten tässä kuvataan niin ihmisiä kuin tätä maisemistoa. Tämä kaikki toimii niin hyvässä yhteisymmärryksessä tässä omassa kuvallisessa kerronnassaan. Ja myös se, miten tässä elokuvassa Godard käsittelee oman suhdettaan myös elokuvaan taiteenlajina. Ja ehkä niitä tiettyjä päähänpintymiä,
myös, mitä tässä kritisoidaan, mitä kohtihan sitten myös ehkä itse urallaan hiljalleen meni. Eli siinä mielessä myös mielenkiintoinen tällaisena niin kuin metatasona myöhempää ajatellen. Ja ehkä just siinä on se syy, että koska tämä on Godardin tavallisin elokuva mahdollisesti, niin siksi tämä onkin niin eheä ja hienosti rakennettu kokonaisuus. Ja tämä George Delarion musiikki tässä elokuvassahan on todella kaunis. Se sävellys on upea, mutta sitä käytetään ehkä mun makuun silti ihan pikkasen liikaa. Mäynilässä mä kaa kukon ni lyvaa, eli Manila in the Clouds of Light, eli Lino Brokan ohjaama elokuva vuodelta 1975. Elokuva kertoo filippiiniläisestä nuoresta kalastajasta, joka lähtee kotiseudultaan pääkaupunkiin Manilaan etsimään naisystävänsä, joka lähti myös tuolta samaiselta seudulta kaupunkiin paremman elämän toivossa, eikä hänestä ole kuullut sen jälkeen. Niin hän lähtee sitten selvittämään, että missä hän siellä lymyilee ja miten hän voi. Ja rakastettuaan etsiessään tämä mies ajautuu monenlaisiin tilanteisiin, kuten raskaisiin fyysisiin töihin, joita hän joutuu tekemään elättääkseen itseään tuolla kaupungissa, sekä sitten erilaisiin laitapuolin kulkijoihin, rikollisuuteen, väkivaltaan, paritukseen, prostituutioon. Hän ajautuu näihin kaupungin synkimpiin sävyihin, yrittäessään vain etsiään itselleen kaikkein rakkainta. Tässä matkan aikana hän havaitsee kaupungin alla piilevän julmuuden ja korruption ja kaiken sen pahan, yrittäessään kuitenkin säilyttää sen toivon yllä. Ja tämä elokuva onkin aika raskas ja ankea, mutta silti onnistuu mun mielestä pitämään sellaisen tietynlaisen toivon kipinän yllä tämän elokuvan edetessä koko ajan. Ja just meillä on se sama toive kuin tällä päähenkilöllä, että hän löytäisi etsimänsä, hän löytäisi rakkaansa ja he pystyisivät palata sitten takaisin tuolta kaupungin julmuuksien sävystä sinne rauhalliseen kotikonnulle takaisin. Ja tietyllä tavallahan tässä asetetaan nimenomaan tälleen stereotyyppisesti vastakkain rauhanomainen, hillitty, idyllinen maaseutu ja sitten tällainen hyvin korruptiosta syvälle rehottava kaupunki. Mutta mun mielestä tämä onnistuu tekemään sen hyvin realistisesti ja tässä on erittäin autenttista kuvastoa. Ja itse asiassa se on yhdistetty myös joihinkin arkistomateriaalipätkiin tässä ja tämä luo tähän hyvin sellaisen rujon realistisen kuvaston, joka tuntuu oikeasti aika pahalta ja häijyltä siinä omassa raadollisuudessaan ja rehellisyydessään. Ja just siitä vallankumouksellisestakin liikehdinnästä, mikä tuolla kaupungin sisällä kuohuu, työläisten oikeuksista ei oikein välitetä, ja just tästä alati rehottavasta korruptiosta ja ihmiskaupasta. Tämä on hyvin dokumentaarisesti kuvattu elokuva hiljaisine, viipylivine, pitkine kuvineen, vähine kameraajoineen. Se on nimenomaan sellaisessa omassa rujossa raukeudessaan ja raastavuudessaan kuitenkin yllättävän romanttinen ja kaunis elokuva. Mutta se nimenomaan on vaan siellä pinnan alla jossain kytee ton kaiken pahuuden ja ikävän ja sellaisen elämän realiteettien alla, mitä tämä elokuva todellakin näyttää. High Plains Drifter, eli Ruoska, eli Clint Eastwoodin ohjaama elokuva vuodelta 1973. Elokuva kertoo mystisestä muukalaisesta pyssysankarista, joka saapuu villiläinen pikkukaupunkiin ja hänet sitten palkataan suojelemaan tätä kylää kolmelta lainsuojattomalta, jotka ovat saapumassa sinne lähipäivinä vapauduttua vankilasta. Ja tämä kaupunkiin saapunut muukalainenhan suostuu heidän suojelijaksiin sillä ehdolla, että hän saa mitä ikinä haluaa. Ja näin ollen hän sitten pompottelee koko kylää, pitää sitä hyppysissään, vetelee naruista aivan miten itse haluaa. Ja kaikki suostuvat siihen, koska heillä on niin syvällä pelko persuksissa siitä, että sinne tulevat ne kolme lainsuojatonta ja tuhoavat, tappavat, raiskaavat, aiheuttavat sekasortoa ja tuhoa. Ja näin ollen tämä mystinen
pystysankari saa kaiken, mitä haluaa. Ja näin ollen tämä elokuva onkin mun mielestä fantastinen kuvaus tästä ikuisuusaiheesta, eli kun vapaus ja turvallisuus asetetaan vastakkain, ja mihin ihminen kykenee, ja mihin ihminen taipuu, suostuu silloin, kun syvällä hiipii pelko, ja pelko vallitsee ja valtaa ihmismielen, niin silloin on valmis vaikka minkälaiseen pompotteluun ja kylän terrorisointiin. Tämä on mahdollisesti kaikista ankein nihilistisin ja kylmin länkkäri, mitä on tehty, tai ainakin mitä mä oon nähnyt, sillä oikeasti jokainen hahmo tässä on enemmän tai vähemmän. Jokainen hahmo tässä on sellainen, että niistä on vaikea pitää, varsinkin elokuvan edetessä. Tässä ei oikein löydä sellaisia sympaattisia pisteitä tai hienoja pilkahduksia ihmisyyden toivosta ja valosta. Tässä ikään kuin kaikki tuntuu olevan läpimätää, ja mun mielestä tämä valottaakin hienosti nimenomaan tätä villilläinen elämäntapa ja murtaa ne myytit. Tämä Clint Eastwoodin ohjaama elokuva, jossa hän esittää itse tätä täysin moraalitonta pyssysankaria, joka elokuvan ensimmäisen vartin aikana jo aiheuttaa silmitöntä tuhoa kyläläisille, ja mihin sitten he kuitenkin suostuvat ja taipumat. Ja tämä Yhdysvaltojen vapausaatteen alttarina toimiva villi länsi kuvaa, miten tämä vapaus todellisuudessa romutetaan täysin sillä uskolla, että ollaan turvassa. Et sanotaan näin, että kun spaguwesternit oli 60-luvulla sellaista lännen elokuvan rujoa uudistamista, niin tämä 70-luku veti jotenkin vielä överimpään päähän, että western-genre uudistui ja tämä ruoska High Plains Drifter on siitä kyllä malliesimerkki, miten niin kuin Hollywoodinkin sisällä siitä tuli entistä kylmempää ja inhottavampaa. Tämä on sellaisessa omassa erityisesti punaista väriä korostavassa visuaalisuudessaan, kylmässä ihmiskäsityksessään, sellaisessa pieniä kivoja pilkahduksia sisältävässä mustan huumorin rososuudessaan yksi parhaimmista lännen elokuvista koskaan mun mielestä. Tää on hieno, hieno elokuva. Okei, siinä oli mun mielestä 5 parasta elokuvaa, jota mä katsoin huhtikuun aikana. Ja nyt tosiaan tää onnistui, tää 5 elokuvaa 1 kuukausi. Juhuu, jes, hyvä minä. Ja nyt pidetään tää yllä, katsotaan mitä tulee toukokuun suosikeiksi. Kerro, mitkä oli 5 parasta elokuvaa tai mitä sä katsoit siis huhtikuun aikana. Ja kerro mielipiteesi vaikka näistä elokuvista, mitä mulla oli nyt tässä. Katsotaan, mitä tulee seuraavaksi ja nyt se on moro.